Ihan ekaksi mä haluaisin kysyä teiltä, että osaatteko nopeasti laskea, että kuinka monta eri oppiainetta teidän lukkarissa on tällä hetkellä, nykyisessä lukkarissa? Älkää katsoko tonne vielä. Miettikö omaa lukkaria. Onko yli 10? Aika monta. Okei. Tuossa näkyy tuolla screenillä yhden 7-luokan lukujärjestys. Mikäli mä osasin laskea oikein, niin siellä on 17 eri oppiainetta. Mun mielestä niitä on aika monta. Mitäs mieltä te olisitte siitä, jos vuonna 2030 lukujärjestys näyttäisikin tältä? Siellä olisikin ainoastaan maanantait ja tiistai ja keskiviikko ja torstai aamupäivät tämmöistä opettajan antamaa luokkaopetusta. Ja sitten noi tiistai, keskiviikko, torstai, iltapäivät ja perjantai kokonaan olisi varattu semmoiselle jonkun kokonaisuuden tai aiheen tutkimiselle. Oppilaat pääsis itse tutkimaan jotain juttua. Tässä esimerkissä se tutkimuksen kohde on turvallinen koulutie. Siellä ei nyt esimerkiksi vaikka 7-luokalla sen opettajan tarvitsikaan opettaa vaikka sitä fysiikkaa esimerkiksi niin paljon, koska oppilaat voisivat opiskella niitä asioita, kun ne tutkisivat sitä koulutietä. Ne voisivat vaikka mittailla jotain autojen kiihtyvyyksiä tai jarrutusmatkoja tai vaikka sitä, että miten pitkälle minkälainen heijastin näkyy. Tavallinen vuoden 2030 lukujärjestys sisältää puolet opettajan luokkaopetusta ja puolet monenlaista projektitoimintaa, jossa oppilaat itse tutkivat ja selvittävät erilaisia todellisen elämän ilmiöitä ja kohteita.